No niin, moro vaan kaikille. Se on Make täällä. Seuraavaksi luvassa 5 klippiä eri vaiheelta mun YouTube-uraa. Jos olette toisen osan, niin heittäkää vaikka tykköstä. Mennään nyt siihen videoon. Heti tää videon alkuun sanoi, että voi vittu. Kattokaa. Talvi tuli takas. Ihan paska juttu. Panta haista millekään erikoiselle. Se on sama asia kuin jos tätä Raimo-vioraa. Ysi, ysi, ysi. Ja sitten. Pettilä ykkösen sitä tölöttiä. Elikkä Werner, eikä siinä. Aloita silleen ja... Se olisi nyt ne sitten 40 tilaajaa täynnä. Se on aika paljon.